Pyydän neuvoa, sillä ajon matkaan. Menen viisaan Vafthrudnirin, iättömän jätin luokse. Haluan tutkia muinaistiedon, mitä mahtava jätti muistaa. Ennemmin toivoisin, Uudin, joukkojen isä, että jäisit jumalten pariin, sillä tiedän, että ei jäteistä yhtään hänen veroistaan löydy. Matkasin paljon, kokeilin paljon, sain mahtitietoa monta. Nyt mielin tietää, millaista on viisaan jätin luona. Siis onnekas lähtö ja onnekas paluu, ja olkoon matkassa onni. Pidä terävä ymmärrys, ihmisten isä, sanakilvassa jättiläisen kanssa. Uudin matkasi mittaamaan tuon mahtajan mieltä, tuli Imrin isän asunnolle ja astui sisään. Terve, jäätön jätti. Taloosi tulin. Tahdoin tavata sinut. Kysyn ensiksi, jätti. Oletko viisas vai vallanko kaikki viisas? Mikä mies se on minun salissani, kenenkä kanssa puhun? Et astu salista ikinä ulos, jos et voita viisaudessa. Kulkuri olen. Tulen kulkutieltä. Janoisena jouduin taloon. On virvoitus tarpeen. Vaelsin kauan. Ota vieras vastaan, jätti. Älä kulkuri puhele permannolla. Ota salista sija ja istu. On nähtävä varsinkin viisaampi on vieras vai tietäjä vanhus. Kun köyhänä saavut rikkaan saliin, puhu viisaasti tai ole vaiti. Suupaltti piankin joutuu pulaan keskellä kovien miesten. Sano siis, kulkuri, joka permannolla seisot ja aiot onneasi koettaa. Minkä niminen on se orhi, joka aamuin tuo ihmisten ilmoille päivän? Skinfaxi on se orhi, joka aamuin tuo ihmisten ilmoille päivän. Itäkooteille se on orheista paras, aina sen harja hohtaa. Sano siis, kulkuri, joka permannolla seisot ja aiot onnasi koittaa. Minkä niminen on se orhi, joka idästä vetää yön jälleen jumalten ylle? Grimfaxi on se orhi, joka idästä vetää yön jälleen Jumalan ylle. Joka aamu vuotaa sen turvasta vaahto, niin laaksoihin lankeaa kaste. Sano siis, kulkuri, joka permannolla seisot ja aiot onnesi koittaa. Minkä niminen on se joki, joka rajana jakaa jumalten ja jättiläisten maat? Iping on se joki, joka rajana jakaa jumalten ja jättiläisten maat. Avoimena virtaa jäätisen vesi, joki ei koskaan jäädy. Sano siis, kulkuri, joka permannolla seisot ja aiot onnesi koittaa. Minkä niminen on se kenttä, jolla kerran sotivat suopeat jumalat ja Surtr? Vigridr on se kenttä, jolla kerran sotivat suopeat jumalat ja Surtr. Se on 100 penikulmaa kaikkiin suuntiin, niin on sen määrätty mitta. Viisas olet. Istuhan vieras, jätin penkillä puhellaan kahden. Tutkitaan hallissa panttina henki, ken voittaa viisaudessa. Minä matkasin paljon, kokeilin paljon, sain mahtitietoa monta. Kuka ihmisistä elää, kun on ihmisten yllä viimeinen tuima talvi? Liif ja Liiftrasil lymyävät silloin kahden Hodmimirin metsään. Aamukaste on Atriana heillä, he siittävät uuden suvun. Minä matkasin paljon, kokeilin paljon, sain mahtitietoa monta. Mistä tulee aurinko sileälle taivaalle, kun sen on tuhonnut Fenrir? Alfredul synnyttää ainoan tyttären, ennen kuin susi sen sieppaa, neito ratsastaa äitinsä teitä, kun jumalten tuho on tullut. Minä matkasin paljon, kokeilin paljon, sain mahtitietoa monta.
Keitä olivat neidot, jotka nähdään meren yllä, väkevät viisaat neidot? Yggdrasirin kunnaiden yli käy 3 nuorten neitojen ryhmää. He saapuvat ihmisten suojelijoina, vaikka syntyivät jättien sukuun. Minä matkasin paljon, kokeilin paljon, sain mahtitietoa monta. Kutka aasoista hallitsevat Aasain maita, kun Surtrin liekki sammuu. Jumalkodissa Vidar asuu ja vaali, kun Surtrin liekki sammuu. Mjölnirin saavat Modi ja Magni, kun Vignir väsynyt on sotiin. Minä matkasin paljon, kokeilin paljon, sain mahtitietoa monta. Mikä tulee syyksi Uudinin surmaan, kun jumalten tuho on tullut? Ihmisten isän ahmaisee susi, mutta Vidar sen voittaa ja kostaa. Hän siinä sodassa halkaisee sudelta kahtia kylmän kidan. Minä matkasin paljon, kokeilin paljon, sain mahtitietoa monta. Mitä Uudin, ennen kuin astui roviolle, kuiskasi poikansa korvaan? Sitä kukaan ei aavista, mitä olet ammoin kuiskanut poikasi korvaan. Olen muinaistiedot ja Aasain tuhon sanellut tuomituin suin. Nyt on kilpani käyty Uudinin kanssa. Olet kaikista viisain aina.